Meillä Diakonissalaitoksen hoivan päihdepalveluissa vieraanvaraisuus näkyy siinä arjessa. Kysytään alkuun, mikä sun nimi on, hyvää huomenta, ja sitten haluatko kahvia. Otetaan se ihminen vastaan, kohdataan hänet, niin kuin me kohdataan myös meidän asiakkaat, niin se on niin kuin se kulttuuri, missä ollaan. Otetaan niin kuin siihen yhteisöön mukaan. Näin, että jotenkin se, että ollaan niin kuin kiinnostuneita siitä, että kenen kanssa vietetään sitä työpäivää, kenen kanssa jaetaan sitä työarkea. Ja se, että sulla on nimetty ohjaaja, mutta koko työyhteisö tukee, että me ollaan yhdessä. Että tätä työtä ei voi tehdä yksin. Että mä oon täällä sua varten, mä oon tukemassa sun ammatillista kasvua ja mä itse muistan, millainen toi hetki oli. Mä muistan, kun mä eka kertaa menin päihdehoitoyksikköön. Mua jännitti ihan hirveästi ja mä ajattelin, että hyvä, jos tästä päivästä selviin hengissä. Ja jotenkin se, että kun se ohjaaja tuki siinä ja oli, että hei, mennään yhdessä. Ja sä voit sanoa, jos rupeaa jännittää tai joku asia mietityttää, että mä oon täällä sua varten. Jotenkin tuli hirveän tärkeä olo siitä, että ollaan niinku kiinnostuneita siitä, kuka mä oon. Se on jotenkin niitä niinku pieniä juttuja, mitkä tekee sen, että niinku aidosti ollaan kiinnostuneita.